Miksi tää huutaa cover is not open? Hirveesti magisteriolonen. Hienon näköinen. Viimeiset kuuluisat sanat. Ei ihan noin ylhäältä. Tukialut vastu. En diilaamaan. Odota. Nyt mennä semmonen nätti ohilento matalalta läheltä. Ja hiljaa. Semmosia mitä... Nyt tästä niinku auton päältä suunnilleen matalalta. Tässä semmonen yks pystyvetori vetää sen nauhan. Hävi näkyvistä. Nyt se on se. Nyt tikkulle aitaa ihan. Noniin. Otapas laskuheiton toisesta suunnasta. Saa paremman kuvan. Okei.